Kia julkistaa Kia EV9 erittäin tyylikkäästi Helsingin Sanomatalolla. Kia on lupaillut tuovansa tulevaisuuden autoilun tähän päivään uuden mallin myötä. Odotukset ja fiilis onkin siis korkealla. Voidaankin sanoa, että Kia on kasvattanut asemaansa automaailmassa kovaa vauhtia. Nyt otamme selvää, miten tähän pisteeseen on päädytty ja mitä Kia EV9 tulee meille tarjoamaan. Miten sä, Ramina, ajat Kian nopeasti kasvaneen suosion automarkkinoilla ja mitkä tekijät siihen on vaikuttanut? Kian suosioon Suomessa on erityisesti vaikuttanut niin se eurooppalainen muotoilu, joka meidän autoista löytyy. Laaja mallisto, joka tarjoaa erilaisia teknologioita, hybridejä, ladattavia hybridejä, sähköautoja ja tietenkin näitä kaikkia eri kokoluokkia. Ja sen lisäksi niin Suomessahan meillä on erittäin hyvät Kian jälleenmyynti. Vuosien saatossa myöskin Kian brändi on tehnyt ison mullistuksen ja suosio on vaan kasvanut, niin mitä ajatuksia se herättää? Kia tuli lähes 20 vuotta sitten niin Suomeen ja me erikoistuttiin silloin niin selkeästi pienempiin ja edullisempiin autoihin. Ja nyt me ollaan tultu siihen, missä me tänään ollaan. Me tuodaan markkinoille yli 5-metrinen maasturi. Tuodaan auto, joka niin kuin puhuttelee ehkä tämän hetken työsuhdeautoilijaa eniten markkinoilla. Ja Kian ostokiinnostus tämmöisten tuotteiden myötä on jo noussut Suomessa niin sinne kuudenneksi korkeammaksi. Ja me ollaan ohitettu muun muassa semmoisiakin merkkejä kuin Audit ja BMW:t ostokiinnostuksen osalta. Mennään tässä vaiheessa tutustumaan uuteen EV9 vähän tarkemmin. Hei, millainen menopeli EV9 on? EV9 on Kian uusi lippulaiva malli. Tämä on tosiaan erittäin isokokoinen SUV, joka on yli 5 metriä pitkä. Tehtaan uudelle sähköautojen pohjalevylle suunniteltu sähköauto ja siten erittäin tiloiltaan optimoitu auto. Mistä tämä muotokieli tai tämä ajatus tähän ulkonäköön on haettu? Isot tilat, akusto ja sitten tämä pitkän toimintamatka ja pienen ilmanvastuskertoimen optimointi on se, miten tätä autoa on suunniteltu. Saanko hypätä kyytiin? Ehdottomasti. Kiitos. Koko tämä koelauta ihan täysin uudelleen suunniteltu. Eli sieltä löytyy kaksi tuommoista 12,3 tuumasta mittaristoa ja siinä keskellä on 5,3 tuumainen mittaristo, josta sitten hallinnoidaan sisätilojen, esimerkiksi lämpötiloja. Millainen toimintamatka tässä autossa on? Tämän auton toimintamatka on 512 kilometriä, eli tässä on 99,8 kilowattitunnin akku. Latausnopeus on jopa 240 kilowattia sitten. Eli se tarkoittaa semmoista noin 10–80% noin 24 minuutin latausta. Mitäs täältä löytyy? Hei, penkki toisen päin. Joo, tämä on tosiaan yksi näistä meidän kuuspaikkaisen auton sisävaihtoehdoista, eli keskirivin penkit on kääntyviä. Eli tämän pystyy kääntämään 180 asteen kulmassa. No mites auton ominaisuudet muuten, kaikki tämmöiset, vetokyky? Vetokyky on yksi ehdottomasti tämän auton kilpailun valteista, eli tämän auton vetomassa 2500 kiloa, millä pystyy sitten vetämään vähän painavampaakin kärryä perässä. Tässä autossa on myöskin tämmöinen kaksisuuntainen lataus. Meillä on tosiaan täällä mahdollisuus ottaa autosta virtaa ulospäin. Eli täällä on tämmöinen adapteri, josta saa sukopistokkeella 3,6 kilowattia. Et sillä periaatteessa pyörittää porakonetta, mikroaaltouunia. Autossa on myös teknologia, joka mahdollistaa virran ulosantamisen verkkoon tai kodin laitteisiin. Mutta tämä on tosiaan vähän isompi kokonaisuus, joka vaatii sitten myös verkkoyhtiöiltä ja sähköyhtiöiltä mukaan talkoisiin, että tarvitaan kaikkia mukaan. No millaisista toimitusajoista puhutaan? Mikä on hinta? Ne tietysti aina kuluttajia kiinnostaa. Hinnat alkavat vähän vajaasta 82 000 eurosta. Ja tosiaankin käyttöeron ollessa alkaen 1025 euroa. Ja sillä saa aika paljon autoa, eli auto on aina nelivetonen. Toimitusajoista autoa saa 2–6 kuukauden toimitusajalla tällä hetkellä. Tiivistä vielä loppuun. Miten tämä ero on kilpailijoista? Tämä ero on kilpailijoista sillä tavalla, että auto on täynnä eristyksellistä teknologiaa, erittäin nopeata latausteknologiaa. Autossa on paljon tilaa, monipuoliset sisätilavaihtoehdot. Ja tämä on moderni, iso sähköauto, joka täyttää monen tarpeet.
Onneksi me nähdään tämä kyseinen malli Markku Alenin testissä vielä tällä kaudella, mutta nyt mennään tutustumaan Kian tulevaisuuden näkymiin ja jutellaan vähän siitä, että mitä on luvassa seuraavaksi. How do you see Kia's future? What kind of plans do you have? I see a very bright future for Kia, building on the strong track record that we have had so far, supported by relaunching the brand in 2021, together with launching the first dedicated EV, the award-winning EV6. Today, launching EV9, the second dedicated vehicle. But I think there's more than just a product. So what we want to achieve is to provide an experience, which includes connected services, charging convenience, and even new ways of usership, maybe moving away from traditional ownership of vehicles. And lastly, we plan to move into purpose-built vehicles as well, which we think gives us a great opportunity to use the growth potential in the B2B mobility market that we see. What factors will shape Kia's future plans? First of all, our aim, our strategy to become a leading sustainable mobility provider is built on our three strategic pillars coming from our Plan S: people, planet and profit. On top of that, I would say we have to take into consideration all kinds of factors related to changing customer demand, demographics, urbanization, but also technological innovation such as connectivity, charging infrastructure and regulatory changes. All these factors together is what composes of our so-called ecosystem that should support us in becoming this sustainable mobility solutions provider. Tässä meillä on paljon mitä odottaa Kia EV9:ltä ja myös tulevalta. Lue lisää tästä ja muista mielenkiintoisista aiheista osoitteessa teknavi.fi.